Tai itse asiassa oikeasti mun tittelini on, on tota, mä olen oikeasti toimitusjohtaja. Kyllä, miltä tuntuu köyhät? Ei, hyvältä mulla on siis yhden miehen osakeyhtiö. Mä olen virallisesti tota, patentti- ja rekisterihallituksen mukaan toimitusjohtaja CEO, motherfucker! Siitä ei ole saatana mulle mitään muuta kuin haittaa, koska yhden miehen osakeyhtiössä, niin mähän en niin kuin tarvi sitä mihinkään. Mun ei tarvi esiintyä toimitusjohtajana koskaan. Paitsi ainoastaan, jos mä mokaan, niin se tarkoittaa, että mä oon toimitusjohtaja. Ja nää on tämmösiä tilanteita, kun semmosen reippaamman festarin viikonlopun jälkeen herää aamulla 7 kännissä siihen, että edelleen puhelimus on pukkoonia. Ja kyllä, näin on käynyt, moni tietää. Viikkupäissä ja sinne Ilonan jälkeen, että käytän tossa, no ei lähtenyt ihan oikein. Ja sit mä joudun lainaan kaverin puhelinta aamu 7, kun mä joudun soittamaan Elisan yritysasiakaspalveluun. Mä olin sanonut, että se on kyllä jännä puhelu päissään. Tiedättekö siirryn sinne, no niin Timo, kiitos, että sä lainat, että tee. Timo on tullut lonkeron tää hälyttää vielä. Ihan päissään vittu koko ajan, sanon, sanon vaan puhuoria. Sit sieltä vastaan, eli sen yritysasiakaspalvelun laukkonen, kuinka venottaa? No se toimitus, joo, tee silloin täällä huolella. Tässä on kallon laukkonen sellainen tilanne, tai et varmaan arvo, millä asialla on soittelen. Tarvitsette pukkoon. Käytä varmaan sekalla. Kallon laukkonen, se pisti pukkoon, niin tulee, niin se on kaikki mun kanssa vähän festareitin kakkopäivä. Valitettavasti herra Simo Lammi, emme voi sitä teille puhelimitse antaa. Ottakaa yhteyttä oman yrityksenne Elisa yhteyshenkilöön. Hän voi katsoa se teille omaa Elisa-palvelusta internetistä. Kallon laukkonen! Ei ole muita kuin minä. On vain toimitusjohtaja Sivola. Ja annapa tänne se saatanan puhkuari nyt. Herra Simola, kuten sanoin, me emme voi sitä teille puhelimitse antaa, minkä itse internetistä katsomaan se sieltä omaa Elisa palvelusta. Kallon laukkonen! Ei minä ole päässyt mihinkään pitun netteen. Tässä on kallon puhelimessa pukuari, että mä puhun tähän kaverin puhelimeen, niin meillä vitulla me emme johonkin sellainen netti. Tässä kohtaa 7 aamulla mä luulin olevan niin vahvalla, että mä aloin uhkailemaan tätä Elisa yliasiakaspalvelua. Tätä säädöllä laukkonen! En minä ole toimitusjohtaja, hallituksen puheenjohtaja, ja omista 100% täällä osakeyhtiö osakekannassa, voi yöllä puolen saatana sen takoilla tääkin paskaliittymä DNAlle! Auta nyt saatana. Herra Simola, tässä kohtaa voimme nyt tehdä poikkeuksen. Ihan että päästään kiinni järjestelmään, niin annatteko yrityksen Y-tunnuksen? Nyt pisi vaan. En tiedä mikä muun meni, mutta sanoisin, että Venä on mahen läppäri, kun mä menen netistä katsomaan. Tätä se on DNA 5G ihan helvetin hyvä olla.